No niin, olisiko tämä vesistön ylityskurssi sitten tänne? Tämä kulma, tässä on kaksi vesistön ylitystä, tämä näistä pahkin on. Tuossa katsoin reittiä. Tämä loppupätkä, kaikista kovin virta, että häätyy nyt katsoa, että mistä kohtaa aijaa. Ja toivottavasti ei kastu muukko kengät. No niin, se on etukäteen kahlattu molempiin suuntiin. Ja nyt lähdetään kokeilemaan, miltä se on. Yes!
nyt täytyy katsoa vaurio. Keulo suu niin pahoin, että... Tässä on näköjään hyvin varusteiden kuivatus, samalla MC Huut, joka saa maukkaita, retkikahvia, kuumana kyllä tänne näpimäviin. Loppuu tämäkin hauskuus, 6 päivää nyt ajettu näitä sorateita täällä Islannissa ja huomenna lautalla Tanskaan ja samalla piin tässä taukoa. Lämpötila ehkä parikymmentä astetta pikkasen tuulee, ettei juuri merkittävästi. Tuossa nyt on alupaita kuivamassa, että se oli aivan hyvä. Sain kun tuli matkassa, niin tähän tuli kenttä. Pistetään pyykkikoneet käyntiin ja pesaa. Tuollahan lautassa, ja tässä nyt on pyöriä. Pemaari puolalainen, entiä, saksalainen, Afrikatrini saksalainen, Susuki saksalainen, belgialainen, Amadeva saksalainen. Ja siinä on minun pyöräjä, mikä näkyy. Offroad little bit, ranskalainen, sveitsiläinen. Italialainen, saksalainen, Slovakia, saksalainen, Itävallasta 2 pyörää.